Morjes kaikille, Retro Ykä täällä ja nyt mennään vuoteen 1993 ja käydään läpi pikkusen FPS-pelien historiaa. Mulla on tässä nyt pelauksessa Doom, joka on FPS-genren ensimmäinen iso, supersuur jättihitti täysosuma. Wolfenstein 3D tuli ennen Doomia ja sitä pidetään yleisesti ensimmäisenä FPS-pelinä. Sitä ennenkin tuli joitakin first person -pelejä, mutta Wolfenstein 3D oli se, mikä periaatteessa genren loi. Ja Doom oli sitten heti seuraavana vuonna ensimmäinen oikeasti kova merkityksellinen FPS-peli, joka loi suurimman osan säännöistä ja lainalaisuuksista FPS-genren. Osa niistä edelleenkin on melko varmasti käytössä. Mutta ei mitään, aloitetaan. Vuonna 2019 tämmöinen grafiikka ei varmaan ihan hirvittävästi leukoja lohksauta, mutta jos palataan sinne vuoteen 1993 ja mietitään, miltä pelit näytti vielä silloin, Nintendo 8-bittinen oli vielä voimissaan ja Super Nintendo oli tullut ja oli tekemässä jo suurta vaikutusta pelialaan. Tietokoneella oli kaiken näköistä peliä. 93 julkaistiin muutamia hyvännäköisiä pelejä. Kolikkopelihalleissa oli muistaakseni Ridge Raceria ja Virtua Fighteria oli jo. Tämä kolmiulotteisuus alkoi olla niin kuin tekemässä isoa läpimurtoa. Doom periaatteessa on kyllä niin kuin iso osa sitä 3D-läpimurtoa, mutta peli käytti 2D-grafiikkaa ja muutamien kikkojen ansiosta siitä saatiin tämmöistä kolmiulotteisen näköistä. Kaikki viholliset ja kaikki on tämmöistä 2D-spriteja. Mä voin itse asiassa tässä nähdä näkee hyvin, kun se on kaatunut tuohon maahan, niin se on ihan sama mistä suunnasta mä sitä katon. Se pyörii tolleen mukana, se on aina käännypä mä minne tahansa katsomaan, niin se on aina saman näköinen. Mutta ihan clever kikka toi, että se kääntyy mukana. Vuonna 1993 peliala oli aika erilainen. Silloin oli Marion karkkivärejä ja suklaapatukkamaailma ja sateenkaaren värisiä ja tämmöistä niinku verenvuodatusta, rockia, aseita, luoteja ja tämmöistä meininkiä ei vielä ollut. Tää oli ihan uutta. Ja se teki aika moneen poikaan aika ison vaikutuksen. Mä olin silloin tokalla luokalla ja kaverin luona mulla oli Nintendo Entertainment System eli 8-bittinen ja kaverin luona sitten tietokoneella pääsi Doomia koittamaan. Kyllähän siinä pienen pojalle, joka loksahti aika kovasti auki. Koska todellakin tää oli ihan täysin erilaista, mihin oltiin totuttu. Silloin oli monet pelannut vaan 2D jotain Mariota tai muita Nintendon sivuttaen scrollaavia pelejä. Ja sitten kun yhtäkkiä tulee tämmönen, iskettiin tällainen eteen, missä pelaajan silmistä on kuvattu toiminta, pyssy on tossa noin, pääset ohjaamaan. Demonit, pahikset hyökkää kimppuun tulipalloja ja aseiden kanssa ja sun täytyy ne ampua. Olihan se jotain muuta. Sieltä löytyy haulikko. Niin tohon tarvitsi sen kortin. Mikä siis täällä? No täällä löytyy jotain helttiä. Mutta toden totta, palatakseni niin kuin FPS-pelien historiaan, niin Doom oli se
ensimmäinen kunnon FPS-peli. Sen jälkeen kaikkia vastaavia yrittäjiä alkoi tietenkin tulla markkinoille, kun tämä peli oli miljoona menestys. Ja itse asiassa tällaisia FPS-pelejä ei kutsuttu nimellä FPS tai First Person Shooter, vaan niitä kutsuttiin Doom Cloneiksi. Se on aika hauskaa siinä mielessä, että Doom ei edes keksinyt tätä genreä. Oikeasti hän niitä olisi pitänyt kutsua sit Wolfenstein 3D-klooneiksi, mutta se kuitenkin niin kuin aika hyvin kertoo siitä, että mikä se Doomin merkitys ja vaikutus pelialalle ja FPS-genreen oli, että kaikki pelit, mitkä oli samasta kuvakulmasta kuvattu, ja oli Doom-klooneja. Sitä ainakin jonkin asteisesti pidettiin ihan niin kuin virallisena nimityksenä lajityypille Doom-klooni. Sitten mitkä muut FPS-pelit siinä tuli muovaamaan genreä Doomin lisäksi, niin mun mielestä Doom on tärkein, mutta muita tärkeitä oli sitten Duke Nukem 3D. Sitten tuli Quake, joka käytti oikeita 3D-grafiikkaa. Näytti aivan älyttömän järisyttävältä silloin se peli 3D-grafiikoinen. Pitäisi vissiin pistää alkuperäinen Quake jossain vaiheessa käyntiin. En ole moneen vuoteen katsonut, miltä se nykymiehen silmin näyttää. Varmaan aika karulta. Quake 2 tuli siihen sitten tuli... Nyt vuosiluvut on mulla päässä ihan sekaisin. GoldenEye 007 Nintendo 64. Yksi tärkeimpiä FPS-genren muovaajia oli se. Se peli sitten tuli Half-Life. Ei varmaan tarvitse Half-Lifea sen enempää esitellä. Half-Lifein pohjalta tehtiin muun muassa Counter-Strike, nettimonin peli, joka on aivan varmasti tuttu kaikille. Ja mitäs muuta? Halo Xboxille tuli, jossa oli kans paljon asioita, jotka on nyt lainattu kaikkiin FPS-peleihin, mutta periaatteessa varmaan ehkä siellä jotain tärkeää varmaankin unohtui, mutta nämä FPS-pelit oli ne, jotka genre muovas, ja Doom oli niistä tärkein. Tietenkään ei sitä Wolfenstein 3D:tä voi vähätellä, kun se oli ensimmäinen ja siinä mielessä varmasti myös niin kuin tärkeimpien joukossa, mutta jotenkin se vaan siellä unohtuu aina kun tätä historiaa niin kuin oikeasti käydään läpi. Doom saa historiakirjasta huomattavasti enemmän sivua ja rivejä kuin Wolfenstein 3D tulee saamaan ikinä. Tai sitten ei. Ehkä mä oon vaan idiotti. Ehkä mä en taju. Ehkä joku voi nyt kertoa, että minkä takia mä oon nyt väärässä tässä asiassa, mutta tää nyt on mun näkökanta tähän. Mulla on tosiaan Xbox 360-versio tässä nyt pyörimässä. Doom julkaistiin... Oi, mitä mä kuolin siihen! Doom julkaistiin lukemattomille eri alustoille. Mä valitsin tämän Xbox 360-version ihan vaan puhtaasti siksi, että mä saan HDMIlle kiinni tämän tohon mun game capturointilaitteeseen ja tietokoneeseen. Kuvanlaatu on sitten parasta mahdollista. Ei tarvitse huudella kenenkään, että perunalla kuvattu. Se on vähän tämän laitteen kanssa, kun nuo vanhat konsolit pitää. Mä oon pakko kytkeä komposiitillä kiinni, että mä saan ne tähän tietokoneeseen tai tuohon laitteeseen kiinni. Niin RGBtä ei pystyisi käyttämään. S-video ilmeisesti pystyisi, mutta se, että mä lähtisin ostamaan jokaisen konsolin S-video piuhan, niin kuulostaa aika... Aika älyttömältä systeemiltä, ei oikein jaksaisi.
Oi vitsi, sieltä tuli tyyppi. Nyt tossa näkyy hauskasti tuossa alapalkissa toi mun päähahmo on ihan verissä päin ja hakattuna. Helttiä on 17% enää. Ja... Tuokin aiheutti monen pikkupojan äideissä vähän huolta, että tommosia verisiä naamoja näytetään videopeleissä. Varmaan kuolen kohta uudestaan, koska eihän tästä nyt yhtään mitään tule. Tai sieltä heltit kantoon. No niin. Siis en mä nyt saanut sitä Blue Keytä vieläkään. Mä en eksynyt tänne Doom-kenttiin. Tää on itse asiassa aika hauska juttu, että tosiaan nämä kentät on oikeasti semi-isoja. Ja niin monta kertaa kun mäkin on nämä vetänyt läpi, niin ei edelleenkään niinku ihan hanskassa oo se, että mihin pitää mennä tai mihin pistää. Mitäs tästä tapahtuu? Tää taso nousee ja sieltä saa helttiä. No niin. Kelpaa! Joo, todellakin nämä tasot on aika isoja. Joskus jokunen vuosi sitten näin netissä sellaisen hauskan kuvan, missä oli perinteinen Call of Duty yksinpelit kampanjan taso ja sitten Doomin yksinpeli kampanjan taso ja se Call of Duty taso oli ihan täys suora putkis, kun sitä katsoi niinku... Anteeksi. Kun sitä katsoi niinku ylhäältä päin piirrettynyt. Ja sitten Doomissa oli loputtomasti käytävää ja hallia ja salareittiä ja vaikka mitä, ja sitten siellä oli varmaan joku teksti, että näin FPS-pelit on kehittynyt vuodesta 1993. Ja se on myös totta. Olis täällä jotain, mitä mä tarttelen? Kaikki on täynnä. Sitten vissiin mennään kentän loppuun. Kyllä. Eiköhän siinä ollut meidän Doom-video nyt. Pelataan tätä kenttää vielä niin pitkään, että kuolla korjaa ja sitten laitetaan video pakettiin. Nyt mä en varmistele yhtään, nyt mä menen ihan gunsblazing asenteella
juoksen vaan ja tapan kaiken mitä eteen tulee. Siinä meni 3 yhdellä iskulla. Aika siistiä, että niinkin voi tapahtua. Mä en muista yhtään tätä kenttää, mihin tässä piti mennä ja mitä tehdä. Ei pienintäkään muistikuvaa. Minigun. Yllättävän siistin näköistä ja tuntusta on edelleenkin. Ja näin, hyvä. Siinä oli Doom 1. Kiitos katselusta. Tämä on aika iso pala FPS-historiaa, joten olkaa hyvä, että saitte nauttia tästä. Ei muuta kuin ensi kertaan.